Näin alkaa mun päivä yrittäjyyskurssin opinnoilla tänä joulukuun 2022 vuoden joulukuussa. Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa tänne Vlogmasin pariin. Mä ajattelin tänä vuonna kuvatella sitä Vlogmasia, ainakin yrittää, katsotaan nyt. Mä en ole ennen päätöksiä tehnyt. No, nyt on joulukuun ensimmäinen päivä. Eli joulukuun, tai siis mulla on jopa joulukalenteri, ulkoon on aivan joulunen keli. Täydellinen vuosi, mikä tää on tällainen, kuka tän tekee, Niilo22. Niin, shoutout. Niin, tää on täydellinen vuosi tähän mun tää jouluvlogmas siis. Eli joulukalenteri tänne kanavalle. Ainakin kerran tän kanavan historiassa tää voi olla joulukalenteri myös. Totani, joo, aloitetaan ihan tämmösen simppeleillä aiheilla. Tää on semmonen niinku cozy, christmassy, niinku cuddle up in a blanket type of tyyppinen videosarja. Joo. Katsotaas. Tässä on mun joulukalenteri. Tää on siis tämmönen Food in raaka suklaa joulukalenteri. Ja tää aukeaa näin. Din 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 din. Christmas is here. Eli nyt on eka luukku jo avattu. Eka luukku on siis avattu tänään jo tuossa yrityskurssin alussa. Minä sinne huutelin, että hei hei, minulla on joulukalenteri, avataanko se yhdessä? Niin sitten mä niinku demonstroin sen, tai siis avasin sen sitten Riina. Niin sieltä tuli tämmönen pikku suklaalevy. Tämmönen pieni suklaalevy, kookosmaitosuklaalevy. Viimeinen pala. No, mistä tää vlogmas voisi siis kertoa? Tääkin kertoo ihan mun arkielämästä, rauhallisesta, joulukuisesta, metsäisestä elämästä. Mä teen taidetta, opiskelen yrittäjyysverkkokurssia ja käyn varmaan joulumarkkinoilla yms. Hei, sieltä voisi tehdä video, jos mä haluan tai viitin. Eli tää on tämmönen kotoisa, mut ei kotona kalenteri, vaan joulukalenteri. Shout out tuhe. Okei. Okay. Nyt tää vlogin avaus, vlogmasin avaus. Tervetuloa seuraamaan mun kanssa tänne odottamaan jouluaattoa. Laitetaan vielä tän klipin viimetteeksi toi pieni jouluinen näkymä mun ikkunasta. Hyvää joulukuun ensimmäistä! It's starting to look a lot like Christmas. Mä haluan vielä puhua tästä vlogmasin ideasta. Niin joulushan on aina semmonen, sanotaan, että on niinku joulun taikaa ja kaikki joulusalaisuuksia ja tällaista näin. Niin, mitäs jos me lähettäis yhdessä, mä yritän ottaa itteni vakavasti, mut hei, mitä jos me lähettäis yhdessä selvittämään, niinku Enola Holmes konsanaan salapoliisityössään, lähettäis yhdessä selvittämään sitä, että mitä se joulun mysteeri tarkoittaa? Saadaanko me päivä päivältä enemmän tätä joulun mysteeripakettia auki? Vai jääkö se totaaliseksi mysteeriksi ja salaisuudeksi? Let's find out. Tää ei ole V-joulukalenteri, shout out the joulukalenteri, vaan tää on joulukalenteri. Yksi monista ja toivon mukaan yksi niistä hyvistä monista. Ja varmasti tullaan kuulemaan paljon joululaulua. Todennäköisesti mun suusta, mahdollisesti jotenkin muidenkin suusta. Ja näin poispäin. Näin joulua.